Oli haksu, oli mukavaa kyllä kahvelin. Muistan, kun sä veit. Mä muistan, kun oot pieni. Täällä on paljon, täällä on paljon tyhjempää. Täällä on tyhjää. Mä menin nyt B-junalla jo 19 yli. Oliko se yksi vaunu vai se kaksi? Se oli niinku kaksivaununen juna. Tämä juna jatkaa lentoasemalle. Foodlaks. Anne. Et oo tullut Foodsipäntiin. Näytetään Annelle suomalaisille. Ja sitten kun se lähtee Orestis. Joka toinen peijona menee lentokentään ja joka toinen peijona jatkaa matkaa lentokentään. Pois. Eli tämä menee sen koko kehäradan ympäri. Ympäinen. Oli. Minä vähän ponnittain näitä käteen. Painetaan. Mä muistin painaa. Mä muistin. Hyvä. Tähän tulee uusi talvi. Se uusi talvi on. Thank you.
jos lähtis pankkiin, niin tälle junalle ei kyllä ehdi siitä. Tälle ei kyllä ehdi. Ei, koska se lähtee ihan kun... Ääni kuuluu. Tähän pääsi peijoniin kulkeen tunnin minuutin välein, mutta sitten siellä toisessa pääsi kulkeen niin harvemmin. Ne peijunat. Niin. Ja kun joka toinen peijona, niin tämän jälkeen sitten 20 minuuttia tälle ja taas se on tavallaan lähtevästi lentokentään. Tää on hyvä, koska tästä päästään suoraan, tää on oikea puoli. Tää on niin kyllä kätevä. Tästä päästään suoraan sit liukuportaisiin. Se on hyvä, kun pääsi. Kova ääni. Kova ääni. Taas tuli I. Se oli yksi vaunu. Se I-juna. Se oli yksi vaunu. I-juna. Se ei pysähtynyt taas on Vehkala. Se ei pysähtynyt. Täällä on juhla. Ja sitten kasamaaris kuuluu kovaa ääni. Arva mitä. No. Mä näin ihan videon. No. Näit sä videosta? Näin. Se oli yhdessä vesessä ainoastaan. Oliki kova ääni. Oli. Se pantti sisään. Oliki tosi melusa. En mä kuullut sitä, mutta se oli. Et sä käy niissä. Se oli oikein uutissa. Ai uutisi. Ei kun tuo videossa. Ja. Se oli uusi vessa. Uusi. Se on se, missä lähtee bussi, toi bussi. Taksit. Ja sit siellä kasamaa, S oli myös kuivaa.
Et sä käynyt pesenkään, sä et käy edessä. Ja mä kuulin kamiletinkin niin kovaa ääntä. Taas oli ii, toivottavasti. Tästä välissä ei ole peijolla, kun on 10 tuntia väliä, mutta sit siellä... Toises. Tikkulla se radan, tikkulla radan kulkee harvemmin. No ei ole peijolla. Niin. Tulee pyörä kanssa. Vääri. Kova ääni. Terveyskeskus. Kiitos. Terveyskeskus. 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 Sunkin tulee väliin noita aivastuksia. Tuleeko sullekin? Oi oi. Voi kekkö. Voi kekkö. Sä oot sen sakatukkiseksi. Niin, toivon etten tuu. Niin. Joo, tää pysähtyy Vehkalas, mutta se seuraava juna ei pysähdy taas. Ne. Häh? Se ei pysähdy Vehkalas. Ei, tää pysähtyy. Anne. Piaja. Timi. Tiimi, piäsi kenttä. Piäsi. Piäsi. Piäsi kenttä. Piäsi. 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 Piäsi.
Jäsikettä. Taas tuli. Onks myös säätä? Ei tarvii käydä, onks sul? Ei tarvitse käydä. Ja... Sä olit ihan niinku pesemättä käsiä kasamaan. Niin. Mä oon ollut siellä toisella puolella. Säkin oot istunut siellä baarin puolella, kun oot. Ja siellä baarin puolella on myös vessat. Onks sielläkin? Joo, ja sielläkin on kuivaa ja... Ai vitsun pesi. Joo. Istuuko sä sellaisissa pöylissä, jotka ei oo vessoilla? Istu. Kun niissä voi kuulua. Kirkettäjä. Jäsikettäjä. Kirja. Kirja. Anne. Sanotaan Anne. Mennään suoraan nyt sinne. Näköala. Niin. Mennään. Anne. Tässä on kehä 3. Kehä 3. Menee. Eiks tästä ajanut? Täältä ollaan ajettu kehä 3. Missä? Kato! Kato, siellä nousee. Eikä kone nähty. Lentokone. Norwegian kone, ne lentää. Finnoja. Ei oo. Tai joku... Norwegian. Ulkomaat tulee mieleen kyllä meillä. Mm. Se on Norwegian kone. Lentsi. Kun siinä on toi punainen. Siistiä. Eikö se oo siistiä? On, eikö tossa oo joku siis Hämeenlinnan väylä vai kehä 3? Ei kun... Hämeenlinnan väylä tossa. Toi! Oh. Tuli se kehä 3 ja tuon takan, mistä mentiin suoraan. Se on Hämeenlinnan väylä. Sanotaan... En. Eli jos me lähdetään Bangkokkiin, niin silloin kello 2 koneella, niin me täytyy olla niin, että me täytyy olla sitten ajoissa kentällä taas. Ajoissa pitää olla. Niin. Viimeistään, tai sitten menee niin, että menee Dohan kautta. Dohan. Eli lentää Finskien Dohan ja sitten Dohasta lentää Singaporeen tai Bangkokkiin. Mä ainakin katsoin, että Dohasta. Menee Dohaan ja sitten Dohaan vaihto Singaporeen 2 tuntia 45 minuuttia, alle 3 tuntia vaihto. Ja sitten se seuraava vaihto. Niin ja sitten sillä koneella, Katarin koneella sitten Singaporeen. Ja se olisi hyvä suunnitelma. Se olisi kyllä, hei se olisi tosi hyvä. Sitten voisi sillä mennä tonne. Bangkokkiin ja
siihen pois trackiin tai... Aviapolis ja sit lentokenttä. Ja sanotaan piäjä. Tiedätkö koko piäjää Instasta? En tiedä. Eikö sä piäjää tiedä? En tiedä siitä. En halua seurata. Haluatko joskus? Haluatko? Kuka pitää viestiä? Yksi mun kaveri. Ai kuka kaveri? Yksi Kiia. Ai Kiia? Missä asuu? Tässä on puistolas. Aika lähellä. Ja avaan. Nyt tulee ihan ulkomaan mieleen. Ne tulee. Mennään 120 ja... 120! Vau! Wow. Mennään tunneliin jo. Tunneli? Kysy koneita. Ei näe. Lähtee sen portin toi pankkone. Se kohtaa. Kello on 13.57. Nyt sen pitäis. Pitäis lähtee. Niin korvat lukkaa. Onko se korvat lukossa? Tähän alkaa mennä ja mäpä annan Annelle varoituspakka. Sanotaan Annelle varoitus. Missä lompu? Onko se täällä? On ja bussilippu tallessa. Anne saa varoituspakkiin. Sattumissa? Mulla ei ollut tänään edes mukana. Aa. Mä pistin. Mun äiti vaan laittaa. Mitä sun äiti pistin? Että niistä valmistajaisista kiitos tiedos laitetaan kalenteriin. Mistä kalenteriin? Että kun on valmistujaisjuhlat. Onks sä silloin koulussa, kun on valmistujaiset? Mitkä valmistujaiset? Juhlat meillä kouluokalla valmistujaiset. En mä tiedä siitä. Mikä päivä se on? Se on tiistai. Please mind the gap.
Sä teet keskiviikko 2.1.6. Niin ensi viikolla? Sillä. Taas tuli I. Tota siksi mä olin, se taas lähtee jos äsken. Se taisi just äsken lähteä. Se I-juna. Niin, se taisi just äsken lähteä. Pääsee omaan raiteelle. Sanotaan I. Kun se seuraava taas meni taas kakkosraiteelle. Me mennään kauppaan tuossa. Me nyt ei mennä, koska me mennään taas. Koska toi I-juna on nyt tossa. I-juna ehti mennä jo. Ja sit on seuraavana lentoasema. Fyrplatsi. Airport. Onkohan sitten siellä Iraklionin lentokentällä, tiiäksä se? Missä? Irakissa? Eikko. Ai Kreikassa? Kreikassa vai? Joo, tiiäksä. Ehkä. On. Niis taitaa olla joka vessas. Mut mä en tiedä, mut ehkä joka vessas on käsi kuivaa, et metsä mikä, sinne. Mikä vessa? Se Kreikas lentokenttä vai? Joo, niis vessoissa on. Onko se Dysonin? Mä en muista, mutta jotain kädet talleeksä vesille. Onks sit Mäkeläinteen uimahalliski on käsien kuivaa? Tiiäksä, et on.